Miten kommentoisitte toimitsijapöytävirhettä pelissä 3-6 vastaan? Otteluraportin mukaan Samuli Könöseltä jäi merkitsemättä yksi pelitilannekori ottelupöytäkirjaan. Muistan pelitilanteet hyvin. Ensimmäisellä neljänneksellä Samuli sai Asmolta syötön vapariviivalle, mutta missasi hypärin. Minuuttia myöhemmin hän riisti pallon vastustajalta ja teki kuljetuksen jälkeen vapaan leijapin. Kolmannella neljänneksellä Samuli pääsi vapariviivalle. Hän missasi ensimmäisen heiton täysin, mutta laittoi toisen sisään. Pari hyökkäystä myöhemmin saimme päätyrajan. Samuli asettui ylös kolmion keskelle. Asmo huomasi, että vastustaja ei näe lainkaan palloa ja heitti Samulille silmäpelisyötön, jonka Samuli laittoi sisään. Tämän korin toimitsijapöytä missasi. Se siitä. Tasapeli.